Se niinku katteli mua. Mä rupes vähän ottaan pattimat, että mitä sä niinku tuijotat ja... Sit se mulle rupes kansainvälisellä kielellä selittämään, että... Se rupes selittämään, että hän on antropologi, että hän on kiinnostunut. Mutta ajaa, no antropologi nyt sitten katsoo kaikessa rauhassa vaan, kun on kerta kiinnostunut ja... Antropologi mulle selittämään, että kato kun hän on vähän semmonen myyttien tutkija mies. Se oli nimittäin mies. Se mua varmaan sinne ensin sitten hämäskin, mutta tää antropologi, myyttien tutkija mies, sanoi mulle, että kuule, soitatko sä haitaria? Mä sanoin sille, että mistä sä sen näet? Se sanoi, että mä olen antropologi. Ja mä sanoin, että no, tavallaan kyllä mä soitan, että mä oon yksi Suomen menestyneimpiä hanuristeja. Niin kuin panos-tuotos suhteessa. Tää antropologi sitten mulle selittämään, että joo, että hän on kiinnostunut näistä myyteistä, näistä niin kuin myyttiasioista. Ja mä sitten, että ajaa, että liittyykö haitarin soittoon joku myytti? Se sanoi, että no ei varsinaisesti, koska se ei ole vielä sillä asteella, koska se on vähän kuin myytit on semmosia juttuja, jotka niin kuin elää ensiksi 2000 vuotta ja sitten ihmiset niin kuin rupeaa tajuamaan, että vittu, tähän on se sama juttu, jota on hoettu jo 2000 vuotta. Tää on niinku myytti, niinku luonteeltaan. No, on nyt Pasi Vaiti. Mulla on juttu kesken. No tää myytin tutkija, antropologi, mies ja tuijottelija tyyppi alkoi selittää mulle, että oothan sä kuullut sen myytin niistä blues-muusikoista, jotka tapaa pirun tuolla tienristillä ja sitten tekee kaupat pirun kanssa, että ota sä piru niin kuin minun sieluni ja anna sitten mulle maallista mammonaa ja kaikkea hyvää. Niin valtaosa näistä on silleen kusetettu. Piruhan ei ole mikään luotettava tyyppi. Se on kusettanut niitä pääasiassa näitä blues-muusikoita. Eihän ne mitään menestynyt. Me ei tiedetä niistä tuon taivaallista eikä niistä koskaan tullut kuuluisia. Sitten ne joutui siihen uudesti syntymäkierteeseen ja ne syntyi Suomeen hanuristeiksi. Tahkaa aristaa.
kevään loppu, minä heikkenin. Mä näin näkyjäkin, menin sekaisin, eikä kaipaa enää. Jos tuota vaan. Yhtä paljon tänään kaipasin. Yhtä paljon tänään kuin eilenkin. Yhden löysin, yhden kadotin. Thank you.